Seppo Papupersen. Olet työtön. Miksi? Oho, ja olipa monimutkainen kysymys. En mä muista. Ketkä sinua kertoivat äänestäneensä? Kyllä, kyllä. Mikä olisi sinun talouslääkkeesi? Kaikki suomalaiset tavalliset ihmiset pitää työntää Afrikkaan, otetaan 2 miljoonaa velkaa. Pitkiä matkoja ja isoja laskuja tavallisille ihmisille. Siinä tuli jo linjausta. Eli asiat ovat hyvin juuri nyt. Ei ne hyvin ole, kun suomalaiset ihmiset on sotkenut Afrikan talouden. Hoidettaisiin Afrikan asiat ensin. Eli luopuisit perusterveydenhuollosta. Joo. Kyllä, kyllä. Seppo Papunen, luopuisitko arvonlisäverosta? En osaa sanoa, kun en mä tiedä, mitä se edes tarkoittaa. Ei ole mitään syytä työntää suolaa Brysseliin, ihan älytöntä. Seppo Papunen, olet entinen perussuomalainen. Miksi vaihdoit puoluetta? Totta ihmeessä. Mutta tämä väitehän ei silloin pidä paikkaansa. Ei niin, mä olisinkin sitten eduskunnassa puhemies. No entä mihin ryhmään haluaisit kuulua parlamentissa, europarlamentissa? Semmoisen ryhmään, missä bisnes- ja pankkihuijarit määrittelee meidän touhuja. Ne hoitaa ne viralliset asiat. Nyt me voidaan huijata, nostaa bonuksia, älyttömiä palkkioita. Ne en mä pysty hoitamaan. Kuinka vakavasti pyrit mepiksi? En mä kaikki tosi sitä kannata. Osittain se on, mutta riippuu mitä sillä tarkoitetaan. Mutta tämä väitehän ei silloin pidä paikkaansa. No sit se on just niin. Mutta miten hankkisit kannatusta näille ajatuksille? Lähinnä huonolla kohtelulla. Sillä ei ole mitään merkitystä. No tässä kohtaa minun pitäisi esittää kysymys jollakin valitsemallasi vieraalla kielellä. Kukaan ei ole sanonut. Привел к себе девчонку для половых утех.